koska ei kannata aloittaa diettiä. Selvää on, että dietille ei ole tarvetta silloin, jos on jo kohtalaisen vähärasvaisessa kunnossa, eikä tavoite ole esimerkiksi nousta tiettynä päivänä fysiikkalavalle tai päästä puntarista läpi esimerkiksi voima- tai taistelulajien kilpailuissa. Dietille ei myöskään ole tarvetta, jos viihdyt kropassasi, olet tyytyväinen nykytilaan ja haluat keskittyä kasvattamaan lihasta, eikä sinulla ole terveydellisiä syitä pudottaa painoa. Dietti ei välttämättä ole ensimmäinen asia, jota kannattaa ajatella saliuransa alkuvaiheessa, eteenkään jos on normaalipainoinen. Alkutaipaleella kehon koostumusta on mahdollista muuttaa vähärasvaisempaan ja lihaksikkaampaan suuntaan ilman diettiäkin, kun aloittaa tavoitteellisen salitreenin ja laittaa ruokavalion perusasiat kuntoon. Myös silloin, jos ruokavalio on ollut täysin retuperällä, voi riittää, että ruokavalion laittaa kuntoon ja sillä lähtee jo tiivistymään ilman varsinaista diettiäkin. Mikäli on ollut lähiaikoina rankalla dietillä, voi olla parempi miettiä tarkasti, koska seuraavan dietin aika on. Useampi kova diettijakso vuodessa on liikaa, etenkin jos jaksot ovat kestoltaan useampia viikkoja, esimerkiksi 10 viikkoa tai yli. Jos sinulla siis on taustaa jojottelusta, mutta ei juurikaan kokemusta painon ylläpitämisestä, voi olla fiksumpaa harjoitella välissä tilaa, jossa painoa ylläpidetään sen sijaan, että paino sahaisi jatkuvasti ylös ja alas. Kokeneen treenaajan voi olla tarpeen nostaa painoaan ja rasvaprosenttiaankin kehityskaudella maltillisesti ylöspäin maksimaalisen lihaskasvun varmistamiseksi ja vastaavasti oman olon, terveyden ja ulkonäön vuoksi otetaan diettijaksoja väliin, mutta tämän syklin ei pitäisi olla mitattavissa viikkoina, vaan ennemminkin kuukausina. Eli kehityskaudella lisäpainoa ei kannata kerätä hirveää vauhtia, vaan maltillinen painon nousu esimerkiksi prosenttikehon painosta kuukaudessa yleensä riittää. Mikäli kehityskaudella paino nousee valtavaa tahtia ja se aiheuttaa niin iso ahdistusta, että pitää jatkuvasti vetää välidiettejä ja diettiviikkoja alkaakin olla vuodessa yhtä paljon kuin kehityskausiviikkoja, on syytä opetella ylläpitämään ja hallitsemaan painoaan tarkemmin. Diettiä harkitessa on syytä pohtia, millaisessa tilanteessa kroppa on, missä kohtaa treenijaksoa mennään, palautuuko kroppa hyvin, onko ravitsemuksen tila ylipäänsä niin hyvä kuin se voisi olla. Jos lähtökohtaisesti syö jo hyvin vähän ja liikkuu paljon, ei ole fiksua syventää soppaa aloittamalla diettiä, vaan alkuun voi olla tarpeen rakentaa pohjia. Ennen diettiä on hyvä saada alle tuottoisa kehityskausi, jolla huolehditaan, että treenimäärä on sopiva ja kehittävä, palautuminen on riittävää ja ennen kaikkea, että kroppa saa riittävät määrät ruokaa tarpeeksi pitkään. Dietin aloittamisen ei myöskään tulisi olla koskaan hetken mielijohteesta tehty päätös. Dietin aloittaminen ei ole hyvä keino rangaista itseään viikonlopun herkutteluiden jälkeen. Diettiä ei myöskään tulisi aloittaa palavan itseinhon kourissa. Kaikilla on huonoja päiviä, ja jos inhoat itseäsi aina sunnuntaisin niin paljon, että aloitat dietin joka maanantai, saatat huomaamattasi luoda itsellesi kierteen, jossa kituutat viikot salaatilla ja vedät joka viikonloppu ruokaorgiat, mikä voi johtaa lihomiseen tai jojotteluun. Ennen dietin aloitusta kannattaa opetella perusteet kunnolla. Opettele ateriarytmi sekä perusterveellinen ja energiamäärältään riittävä ruokavalio. Näin luot pohjia myös onnistuneelle diettijaksolle. Mikäli silti on vaikeuksia pysyä terveellisessä ruokavaliossa, voi olla hyvä harjoitella ylläpitoa ja terveellisen ruokavalion perustaitoja vielä tovi ennen dietin aloitusta. Mikäli elämäntilanne on stressaava ja vaikea, elämän kokonaiskuormitus on suurta tai olet muuten huonosti palautunut esimerkiksi kovan treenijakson tai kovan työputken jälkeen, on tarpeen harkita dietin aloittamisen järkevyyttä. Dietti lisää elimistön ja mielen stressiä entisestään, joten hankala tai kuormittava elämäntilanne ei välttämättä ole paras mahdollinen aika lisätä stressitasoja dietin muodossa. Dietti kannattaa ajoittaa kohtaan, jossa sille on aikaa ja voimavaroja. Monelle dietti voi toimia keinona yrittää saada hallinnan tunnetta muuten vaikeaan elämäntilanteeseen tai ahdistukseen. Yleensä dietiltä saadaan ainakin alkuun onnistumisen tunteita, sillä ruokavaliota sekä treenejä on tiettyyn pisteeseen asti helpohkoa hallita, mutta dietti ei saisi olla keino paeta tunteitaan, vaikeaa elämäntilannetta tai huonoa suhdetta itseensä, kehoonsa tai ruokaan. Dietin aloittaminen itseinhon puuskassa rangaistuksena tai kontrollin menettämisen pelosta ei ole hyvä ajatus. Mikäli toistuvasti jojoilet painosi kanssa ja sinulla on huono suhde ruokaan tai jopa häiriintyneen syömiskäyttäytymisen oireita, sinulla on huono suhde kehosi tai sinusta tuntuu, että diettaaminen on ainoa
keino hyväksyä itsesi. Silloin dietti ei ole yleensä oikea ratkaisu. Tällöin älä epäröi hakea apua myös terveydenhuollon ammattilaisilta. Dieteillekin on aikansa ja paikkansa. Dietin aloittaminen kannattaa kuitenkin suunnitella hyvin ja omat tavoitteet kannattaa tehdä selväksi lyhyellä ja pitkällä tähtäimellä, jolloin dietti- ja kehityskaudet on helpompi jaksottaa ja näin tekeminen on pitkäjänteistä, turvallista ja mielekästä. Valmentajan palkkaaminen tueksi on aina viisas ratkaisu, sillä valmentajan kokemuksesta ja objektiivisesta silmästä on iso apu matkallasi kohti tavoitteita.